missä se oli pois? Tuo. Siinä on taas ajokielto. Tuolla on joku stoppi. Olisiko sinne? Pitäisikö se? Mikä se oli joku vanha vehi? Mun on pommin kestää tovet joka paikassa. Tää on se rikkaiden, kun tulee sotatila, niin tää on kaikki rikkaat. Rikkaat asuuta ja... Nyt sitä luo, että monta kilsaa sinne on. Kumpaa me mennään? Kännissä kun se ei mennyt mitä sattuu. Ja muuten Ikean vieressä on taas tällainen tunneli. Se on vähän pienempi silleen. Nyt täällä ollaan jo. Että tulee maan alla sen verran. Olikin pienempi reitti. Jotenkin mitä mellun päässä.